Kiitos. Ja sitten valtuutettu Dekan. Joo, kiitos. Hyvät valtuutetut. Edellinen puheeni lasten oikeuksissa koulussa, jota ketään täällä ei kiinnostanut, paitsi perussuomalaisia, eikä Helsingin Sanomiakaan, terveisiä sinne, keräsi kymmeniä tuhansia näyttökertoja YouTubessa. Toin tämän esille, koska esityslistassa mainitaan, että Vantaa toteuttaa UNICEFin lapsiystävällisen kunnan periaatteita, minkä historiallisen huono toteutus nähtiin korona-aikana oppilaiden syrjimissä uhkailussa oikeuksien viemisestä, jolle pitänyt vapaaehtoista maskia naamallaan tai ottanut rokotusta. Nyt tässä puheessa tuon esille, miten tekopyhyys toimii täällä. En voinut kuin nauraa lukiessani tätä lastentarhaa kuuluvaa eettisen periaatteen esityslistaa. Esityslistassa mainitaan yhdenvertaisuudesta, tasa-arvosta, syrjimättömyydestä, kunnioittamisesta, turvallisesta yhteisestä tilasta, anteeksi, sekä vihapuheesta. Te haluatte meidät täällä tunteettomiksi roboteiksi. En tiedä edes, mistä aloittaa, vaikkapa siitä, että kiusaamisen ja syrjinnän ammattilaiset löytyvät täältä kaupungin virkamieskoneistoista sekä kaupunginhallituksesta. Millä tavalla kiusaaminen toimii täällä? No minäpä paljastan. Seminaaritapahtumassa nimikylttisi puuttuu ainoana valtuutettuna elantosivieraan ottamalla sinulle kuuluva puheenjohtajapalkkio pois. Puolueeni nimenmuutosta kokouksessa joutuu pyytämään toistuvasti kuukausia tuloksetta. Nyt se näkyy. Kiitoksia paljon. Tärkeisiin palkkaukseen liittyviin sähköpostiviestien vastaamatta jättäminen ja niin edelleen. En kuitenkaan uhriudu asiasta, koska minut opetettiin jo lapsena vahvaksi ihmiseksi sekä taistelemaan epäoikeudenmukaisuutta ja rasismia vastaan ja paljastamaan se kaikille, eikä itkemään asiasta vältellen kiusaajia. Esityslistassa saa käsityksen siitä, että tänne halutaan ihan omatulkintainen oikeuslaitossysteemi, jos jonkun kunniaa loukataan. Jos jonkun kunniaa loukataan, niin ei kun tekemään kunnianloukkaus syytä ja annet ammattilaisten hoitaa asia. Jokainen puhuu omalla vastuulla ja äänestäjät päättää seuraavassa vaaleissa asiasta. Esityslistassa mainittiin myös paljon luottamuksesta päättäjä virkamiehiä kohtaan. Luottamus ei ilmesty tyhjästä, luottamus ansaitaan. Sitä ei ansaita oman edun tavoittelulla. Valta kuuluu kansalle, ei virkamiehille. On peilin katsomisen aika. Vantaan Sanomat uutisoi muutamia päiviä sitten. Vantaan tapa hoitaa Tikkurilan suurterassi ja saa yrittäjät kimpaantumaan jälleen täysi farsi. Bergman on surullinen siitä, että historia toistaa itseään. Kaupunki suhtautui jälleen paikallisiin yrittäjiin samoin kuin viime vuonna Tikkurilan suurterassi asiasta. Entinen valtuutettu, nykyinen varavaltuutettu Rambir Sothi STP hallinnoi kesän 2022 jättiterassia kerätin jackpotin verorahoilla. Tosiaan huono asioiden hoito vain jatkuu. Kaupungin insinööri on valta aina 400 000 euron asti hassata kuntalaisten verorahaa hallintosäännön mukaan. Kaksi valtuutettua tekevät kilpailuvirastolle kantelun koskien viime vuoden suurterassitapausta, johon liittyy kaupungin insinööri Henri Vesli, mutta se ei menestynyt, epäyllättäen. Täällä on jo pitkään puliveivattu vantaalaisten rahoja ties minne. Onneksi täältä löytyy nyt muutamia rohkeita uusia valtuutettuja, jotka paljastavat, minkälainen kulissi täällä pyörii. Meitä ei hiljaiseksi täällä tällä lastentarha kuuluvalla esityslistalla saa. Olemme aikuisia ihmisiä. Kansa päättää, kenen he uskovat ja luottavat. Kuten sanoin, luottamus ansaitaan. Sana vapaus ja avoimuus kunniaa. Kiitos. Tack. Valta kuuluu kansalle. Valtuustoryhmä Milad Dekhan. Kiitos, kiitos. Oikein 5 minuuttia aikaa. Alun perin mun puhe piti olla minuutti, mutta innostuin tässä kirjoittamaan lisää viimeiset 20 minuutin aikana. Hyvät valtuutetut, en haluaisi pitää tätä puheenvuoroani ja kerron pian syyn tämän seuraavan asian jälkeen, jonka koen liian tärkeäksi olla tiedottamatta. Kerron teille nyt, mikä on yksi iso avain Vantaan talouden nousuun liittyen alueen turvallisuuteen, mistä täällä harvemmin puhutaan. Tuntuu jopa, että siitä yritetään piilottaa Tuomasta esille, sitä yritetään piilottaa. Yksinkertaisilla keinoilla asian korjaaminen saisi kaupungin talouden suuren nousu sekä houkutelisi tuloja tuovia asukkaita tänne. Iso osa poismuutoista kaupungista johtuu turvallisuusongelmista. Jos olen väärässä, niin todistakaa minulle ja tehkää se paljon pyydetty kysely poismuuton syystä Vantaalta sieltä poismuuttavilta asukkailta. Aivan. Jostain syystä se on aivan mahdoton tehtävä. Esimerkkinä Vantaan ammattitaidosta turvallisuusasioissa on antaa sijoittaa noin 100 henkilön sininauhasäätiö talon päihdetalon jo valmiiksi isosti turvallisuusongelmaa kärsivään Myyrmään alueen rajalle. Alueen läheisyydessä lapsia pelottaa leikkiä, kun pihalla huumeriippuvaiset huutavat, riehuvat, kiroilevat. Poliisi käy lähes päivittäin pihalla. Varkaudet alueen lähistöllä on räjähtänyt käsiin. Lähipihan asukkaat muuttavat jatkuvasti pois alueelta ja tilalle tulee vielä lisää ongelma-asukkaita, joita meno ei haittaa. Alueen arvo on laskenut viemäriin ja alueen vetovoima painu painovoimaankin pakoon. Tässä on vain yksi pieni esimerkki siitä, mitä olen kokenut omalta pihaltani asiaa seuranneena. Ja tämä oli vain yksi pieni esimerkki, mistä puhun. Mutta en aio mennä tässä asiassa ja muissa asioissa pidemmälle ja kerron teille syyn. Kaupungin hallitus päätti joulukuisessa kokouksessa, että valta kuuluu kansalle valtuustoryhmällä ei katsota olevan puheenjohtajaa. Olenko minä
siis näkymätön ihminen täällä pitämässä puhetta VKK-valtuustoryhmän puheenjohtajana. Kaikki edelliset puhujat saavat puheenjohtajapalkkiota työstään paitsi minä uutena iranilaisvaltuutettuna. En hyväksy ollenkaan tämmöistä epätasa-arvoista syrjintää, joten protestoin ja kieltäydyn pitämästä loppuun puheenvuoroani taloussuunnitelmasta niin kauan kuin minua pidetään epävirallisena puheenjohtajana sekä orjatyöntekijänä kaupunginhallituksen toimesta. Toivon, että täällä otetaan tosissaan huomiota tasa-arvoa sekä rasismia, että tämä syrjivä päätös otetaan pikaisesti pois kaupunginhallituksen toimesta. Kiitos. Kiitoksia. Seuraavaksi nuorisovaltuuston puheenvuoro.